oli niin sietämätön paine päässä, että mä en pystynyt kelaamaan enää mitään. Mulla mennä sumentua silmissä vaan, ja sitten ne molemmat terrykalvot räjähti yhtä aikaa. Mighty Finland podcast tuotetaan yhteistyössä Varustelekan ja Savotan kanssa. Tervetuloa! Sä kuuntelet parhaillaan Mighty Finlandin podcastia. Mä oon Ville. Ja mä oon Ville. Jos sä et tiennyt, niin Mighty Finland on Suomen suuri sosiaalisen median maapuolustukseen ja kokonaisturvallisuuteen keskittyvä yhteisö. Meidän podissa me syvennytään suomalaiseen maapuolustuskenttään ja siihen liittyy ajankohtaisia aiheisiin reserviläisten silmin. Ota siis oikein mukava korkea polviasento ja nauti meidän informaatioiskusta. Keskustelu jatkuu somessa, löydät meidät Instagramista @mightyfinland. No niin, tällä kertaa meillä on studiossa tiliään suurempi mies. Näin meille on eräs reserviläispiirien radiovaikuttaja. Radiovaikuttaja kerran maininnut, eli Jere Hietala. Tervetuloa. Kiitoksia paljon. Ymmärrätte, että me saatiin sitä aika lailla lähestulkoon suoraan lentokentältä tänne paikan päälle. Joo, kyllä. Äijä on rusketus mintissä. Joo, nyt on kyllä sanotaan niin kuin pitkästä aikaa niin kuin oikea väritys päällä ja lämpötila pysyy yli 30 tuossa viimeiset 2,5 viikkoa. Että erittäin. Nyt on sellainen luodinkestävä rusketustyyli. Nyt on se. No niin, yes. Kovaa. No niin, takaisin sorvi ääreen, lomat on lusittu. Nyt on muuten pakko kysyä, että kuka oli maininnut, että tämä on mikä tiliään suurempi vai mikä se oli? Se oli näinkin vaikuttava kaveri kuin Jone Nikula, kun me sen kanssa joskus. Onko näin? Joo, kyllä vaan, kyllä. Okei, vaan. Terveiset tuli nyt perille. No nyt täytyy laittaa takaisin, että kiitosta vain. Jep. Kyllä siellä oli semmoinen fanboy ilmeisesti. Okei, mahtavaa. Kyllä. Mutta hei, haluatko vähän kertoa itsestäsi? Sulla on sun lusikka aika monessa sopassa. Sä puuhaat, niin kuin, me ei pysytä oikein perässä. Niin haluatko vähän kertoa, mitä kaikkea sä puuhaat ja mitä sä oot päätynyt siihen? Joo, no en mä kyllä itsekään pysy aina mukana, mutta... Se on hyvä merkki. No ei, toi on tuollaan niin kuin hallittu kaos toi mun elämä, että no sanotaan, että tälleen assosiatiivisesti, että kaikki on, tai kaikki mitä mä tänä päivänä teen on oikeastaan seurausta niin kuin mun valokuvaajan urastani. Että paljon tästä nyt on, 14 vuotta sitten aloitin Jere Hietala Fotografi Oy:n. Ja sitä kautta on päässyt tekemään hyvin monenlaisia keikkoja ulkomailla, että on kuvannut niin tuollaisilla ääriluksus niin kuin hotelleilla kuin tuollaisilla niin kuin sanotaan ei niin mukavilla niin kuin kriisialueilla ja siitä on tullut sellainen hyvä läpileikkaus, mitä maailmassa oikeasti tapahtuu. Ja sitten tosiaan, kun siellä on pyörinyt ja mennyt, niin on tietysti saanut ajatuksia aina kokeilla erilaisia tekemisiä ja tutustunut niin kuin aika laajaan verkostoon erilaisia tekijöitä. Ja se on ehkä sitten johtanut siihen, että tänä päivänä sitten tekee monia asioita. Että nyt jos että saadaan joku käsitys, mitä mä nyt tänä päivänä teen, niin, niin mä teen edelleen mainosvalokuvauksia omalla yritykselläni ja määrällisesti vähemmän, mutta hyvinkin mielenkiintoisia keikkoja. Se on aina kaikenlaisia pörssiyrityksiä, aina yksityisiin henkilöihin, että niitä on laidasta laitaan. Sitten mä pyöritän toista yritystä nimeltä Tale of Remo Oy. Siellä mä oon niin kuin 5%, että sitten mennään kokonaan. Ikävä kyllä se on johtanut siihen tehdä monia asioita, ne kaikki on 100, että sit välillä jaksaminen voi olla vähän heikoilla, mutta nykyään osaan sitäkin niin kuin kuunnella. Ja sitten tosiaan nämä erilaiset kuvaukset, ne on muun muassa vienyt sinne, mikä nyt tässä on ehkä vähän niin kuin tapetilla nämä viranomaispuolen kuvaukset, niin siellä sitten on aika paljon päässyt tekemään ja aktiivisena reserviläisenä nyt sitten tietysti pyrin myös näitä mun siviilitaitoja hyödyntää sillä tavalla, että viranomaistahot vois niistä myös hyötyä. Et siinäpä sitä, ja sitten kaiken tämän lisäksi vielä on sitten se salametsästyksen vastainen toiminta, ja se on sellainen rakkaudesta lajiin, eli se on aina ollut iso intohimo auttaa niin kuin luontoa ja eläimiä, vähän niin kuin että olen jo lyötyjen puolella, ja se on aika mielenkiintoista työtä, mikä yhdistää oikeastaan niin kuin sekä sen kiinnostuksen siihen niin kuin
reserviläistoimintaan että myös sitten sen valokuvauksen ja vähän niin kuin kaikki tulee yhteen pakettiin. Niin sä oot paljon niitä käynyt niin kuin maailmalla, Afrikassa ilmeisesti ja nyt sitten ihan tavallaan toit sen niin kuin kotisuomeen niin kuin jutun. Joo, siis mä oon nyt Afrikassa, mitä sinne, mä heitän lonkalta, että 6 reissua heittänyt eri puolelle Afrikkaa ja varmaan niin kuin sellaisena tärkeimpinä kohteena tällä hetkellä Etelä-Afrikkaa ja sitten Zimbabwe ja niissä tosiaan toimin niin kuin eri järjestöjen kanssa tai niin kuin eri anti-poaching yksikköjen kanssa ja nyt sitten tosiaan perustin, niin kuin sanoitkin, niin ton Anti-Poaching Association of Finland, eli APAF, ja sitä pyrin rakentamaan sellaiselle tasolle, että siitä tulisi ihan niin kuin, kansainvälisesti merkittävä niin kuin järjestö, ja sen niin kuin keihän kärki on siinä, että mä valitsen yhteistyökumppaneet maailmalta, kehen niin kuin mulla on selkeä läpinäkyvyys sen osalta, että ne on niin kuin legittejä. Ja nyt ei vaan kerää rahaa esimerkiksi mun avulla ja sitten ei tapahdu mitään. Et usein mä vien kaikki tällaiset donationit itse paikalle ja todennan sen niin kuin henkilökohtaisesti ihmisille, koska siihen mun mielestä parhaat niin kuin hyvän tekeväisyysprojektit perustuu, että se on täysin transparenttia. Joo. Aivan oikein. Siinä, no siinä niin kuin hyvin lyhyesti. En mä varmaan puolikaan nyt maininnut, mutta siitä saa. Siitä eikä se hirveän lyhytkään ollut, mutta kun tekee paljon, niin on paljon kerrottavaa. Se on oikein. No se ainakin tästä tuli nyt selkeästi esille, että sä oot tosiaan tässä vuosien varrella ehtinyt tekemään paljon kaiken näköistä, niin omaan silmään joskus aikoinaan tattu se, että sä taisit jonkunnäköisen halokurssinkin Jenkeissä ehtii tässä jossain vaiheessa suorittaa, niin mikä ajo miehen näin radikaaliin tekoon? No joo, siis se oli joku 2014, kun mä aloin kiinnostua siitä, että jotenkin olisi kiva kouluttaa niin kuin itseä erilaisilla niin kuin, tällaisilla law enforcement ja militaarikursseilla ja syytä siihen mulle ei oikeastaan ole enempää kuin, että mua vaan kiinnostaa niin kuin haastaa itseä ja oppii asioita niin kuin kaikin puolin. Nehän on niin kuin fyysisesti ja henkisesti osa niin kuin erittäinkin niin kuin haastavia. Ja mä olin sitten käynyt kaikenlaisia kursseja. Mulla oli siellä se private military contractor -kurssi ja pari 3 T3C-kurssia ja ties mitä sun tätä. Ja sitten mulla oli ajatuksia, että mä halusin käydä niin kuin tämän henkilökohtaisen laskuvarjohyppy, mikä tämä on, onko se Nova 25 hyppy, ja sen jälkeen saa sen niin kuin henkilökohtaisen luvan hyppi missä tahansa soolona. Ja mä olin kerännyt hyppää sitten niin kuin ennen tätä ajatusta jo Virossa sen niin kuin hopeasiivet, eli se on 5 hyppyä 1500. Ja se oli sellainen niin kuin näitä niin kuin instructor assisted deployment, eli tällaisia kun hyppää tulos, niin statti vedetään ulos siinä vaiheessa. Itse ei tarvitse. Niin pakkolaukos, onko se nyt? No joo, se on vähän niin kuin pakkolaukos, mutta ei sitten kuitenkaan, ja sitten tehdään korkeammalta. Niin. Mutta sama niin kuin periaate. Joo. No mutta anyway, sitten kun mulla oli se alla, niin mä kelasin, että nyt jatketaan siihen henkilökohtaiseen lupaan, mutta ennen kuin pääsin sitä edes tekemään, niin mä niin kuin näiden mun outojen internationaalien kontaktien kautta sain mahdollisuuden sitten, että saisin hypätä halohyppyn tosiaan siellä Jenkeissä. Joo. Tähän voisi vielä nopeasti lisätä niille kuulijoille, jotka ei vielä tiedä, eli halolla tarkoitetaan, haluatko ottaa sen? Joo, eli high altitude, low opening, ja sitten vielä täytyy lisätä se, että se on niinku sellainen halo O2 tai O2 halo, eli tai military free fall jump, eli tarkoittaa sitä, että siinä käytetään lisähappea, että mennään sellaiselle korkeudelle, että se on niinku pakko. Ja mä tosiaan hyppäsin sen, tai siinä päivänä, kun menin, oli hyppypäivä, niin meillä oli hyvä tsäkä, koska meillä oli tosi hyvä keli, ja päästiin nousemaan sinne, oliko se siis 9800, about 10 kilsaa. All right. Joo, että se oli 42 miinusta siellä ylhäällä, mä muistan, kun se luukku aukesi, niin
No syke oli, sitä mä en muista, mutta se oli korkealla. Ja, ja jos sen yksin hyppäisin, siinähän täytyy olla muistaakseni parisataa hyppyä soolona, joten mä en saanut soolona hyppää, vaan mä olisin niin kuin masterissa kiinni. Ja mutta anyway, sieltä hypättiin kymppikilsasta alas ja 2:04 oli vapaa pudotusta. Ja se on pitkä aika pudota. Meinasin just sen sanoa tuohon, että siinä ehtii miettiä yhtä sun toista varmaan. Joo, se oli erikoinen kokemus, varsinkin kun olin niin idiootti, voisi ehkä sanoa, että en ollut ehkä miettinyt sitä paineen vaihtelua siinä. Sitten ennakkoon, ja siinähän kun on se maski naamalla, niin mä en päässyt avaamaan mun korvia. Se tuli niin, jos se paine vaihtui, että mun pitänyt rusauttaa ne silleen, että mä tukin nenän niin oikein kunnolla, että mä en niin pelkällä suulla saanut sitä. Ja siinä jossain 7.5 kilsassa, niin oli niin sietämätön paine päässä, että mä en pystynyt kelaamaan enää mitään, mulla mennä sumentua silmissä vaan, ja sittenhän ne molemmat terrykalvot räjähti yhtä aikaa. Ja ne siis räjähti niin auki. Se oli, mutta sitten se helpotti saman tien. Niin mä olen just sanonut, problem solved siinä vaiheessa. Joo, ja se on itse asiassa jännä, kun mä katsoin niitä mun GoPro-matskoja, kun mulla on niinku se sietämätön kipuilme naamassa, kun näkyy silmät sieltä lasien takaa, ja heti kun ne puhkeaa, niin ne aukeaa, ja elämä kirkastuu. Tosi sitten alhaalla, kun selvitteli sitä päätä, ja tasapaino oli, miten sattuu, ja se masteri tuli kysyäkin, että nyt näytät vähän, että oot off, että kuuluuko hyvin, ja mitä oli vastaus. Sitten kävi ilmi, että ne molemmat on mennyt, mutta ei mitään, ne parani hyvin ja ensi kerralla kun menen hyppäämään, niin osaan ottaa tämänkin huomioon. Just näin. Joo, mutta yksi elämä on kokemus enemmän. Että. Niin, no, kyllä. Suoraan sanottuna vähän tuollainen niin kuin ehkä soitellen sotaan ja sellaista turhaa adreryöppyä etsiessä, mutta siitä oppi kyllä. Niin, ja ei aina voi mennä silleen pragmaattisesti askel kerrallaan johonkin, vaan sitten joskus tarvii ehkä ottaa pidempi harppaus sitten ja mennä vaan ja tehdä. Joo, kyllä mä ylipäätään niin kuin kelaan pitkälti vieläkin noin elämästä, mutta tietysti on tullut silleen järkeä päähän, että mä niin kuin nykyään laskelma on ehkä vähän enemmän, että jos mä teen jonkun tollaisen jutun, koska mulla on ajatuksia muihinkin niin kuin haasteisiin, mitä haluaisi tehdä, mutta kyllä niin kuin vähän joutuu laskelmoimaan ehkä enemmän, koska tuossa olisi voinut käydä huonosti, että olisi tullut kuulovaurioa sitten. Joo. Että. Niin just. No, hyvä, että näin. Joo, se meni ihan kivasti. Jep. Joo, sä oot myöskin aktiivireserviläinen, niin mistä asioista sun niin kun reserviläistaitojen ylläpito koostuu? Halohyppy ei varsinaisesti. Niin mun piti just sanoa, että muilta osin kuin lentokoneista hyppimiseen 10 kilometristä. Joo, pääasiallisesti varmaan koostuu niin kun ampumisesta, että mä käyn sellaisen, sanoisin, että noin 2 kertaa viikkoa, että lauantai ja sunnuntai mä oon radalla. Ja ainakin minimissään yhden koitan mennä, jos vaan en ole kipeä tai mitään. Ja sitä on nyt jatkunut tämä viimeiset, olisiko 5-6 vuotta. Ja se on sellainen, niin kuin, mihin mulla on niin kuin hyvin iso ambitio. Et mä jotenkin tykkään haastaa siinä. Niin kuin, tämä alussa se oli sitä, että halusi niin kuin sen niin kuin perusteet rakentaa hyvin. Et mä tein 2-3 vuotta tosi paljon duunia siihen, että mä sain niin kuin ihan perusvedot ja niin kuin aseenkäsittelytaidot silleen, että se tulisi takaraivosta ja vähän niin kuin, että oli tilanne mikä vaan, niin mä pystyn niin kuin käsittelemään niitä mun niin aseita niin kuin turvallisesti ja niin kuin eri tavoin niin kuin oikein. Ja nyt sitten sen jälkeen mä oon alkanut ottaa sitten vähän isompia askelia eteenpäin ja sitten hankin myös Puolassa kouluttajan niin kuin tai kouluttajakurssin niin, kävi läpi. Joo. Ja se on niin kuin todella mielenkiintoista, mutta tuossa vedin yhden koulutuksen vähän aikaa sitten, missä oli viranomaisia ammattilaisia myös PV:ltä mukana ja oli jännä huomata, että kun opetin, niin opin enemmän kuin opetettavat. Niin, joo. Se oli niin kuin tosi mielenkiintoinen juttu, että siinä tulee sellainen makea niin kuin näkökulma siihen tekemiseen. Että sitä niin kuin analysoi omaa tekemistäkin ihan eri tavalla, kun sä kerrot jollekin muille, että miten tämä asia niin kuin ikään kuin voisi mennä. Niin just. Mutta toikin on sellaista, että siellä oppi sellaista hyvää tervettä nöyryyttä kanssa siellä niin kuin heidän kanssa keskustellessa. Ja kaikilla kumminkin oli ammattitaitoa ja näin poispäin. Ja nyt toki täytyy muistaa, että munkin ampumiset on pitkälle sellaista niin kuin,
viranomais- kautta militarityylistä, että se ei ole mitään practical puolen tekemistä, että sen takia mä pyrinkin ampumaan nimenomaan sen alan tekijöiden kanssa paljon. Just niin. Eli sua ei ole näkemässä tässä lähiaikoina missään SRA-kilpailuissa mukana, vai? Niin, on mua sinne, niin kuin voisi sanoa, että kosiskeltu ja kyllähän mä myönnän, että kyllä mua kiinnostaisikin ihan paljon käydä katsoa, että mihin ne omat taidot siellä menis, varsinkin koska mä oon ennen urheilu, niin kuin voisi sanoa ammatikseni ja silloin aikoinaan tosiaan rullaluistelin aggressive inline skating ja siinä voiti Suomen mestaruudenkin ja mutta sillä niin kuin tiedolla, että mä en tee mitään 75%, niin mua niin kuin jännittää se, että menisikö se siihen, että mulla tulisi niin kuin itseisarvo siitä, että mä voitan. Niin just. Niin, joo. Ja mä en niin kuin jotenkin haluaisi sitä, koska toi laji on mulle sellainen tseen, että kun mä menen radalle, niin mä oikeasti rentoudun. Mä rauhoitun, mä keskityn, hyvin harvoin kiroilen radalla ja muuten mä kiroilen kuin rantapiruja. Että se on niin kuin jänne juttu, että mä haluaisin pitää siellä sen, että sitten jos alkaa kilpailemaan, niin sinne pitää ottaa sellainen oikea mentaliteetti, että lähtee tekemään hyviä suorituksia turvallisesti, mitä mun mielestä ampuma-aseella on se keihän kärki. Mm. Joo. Eikä sitä, että nyt mä vedin sekunnin nopeammin kuin sinä. Just näin. Että jotenkin niin kuin tuolla pohjalla. Joo. Joo, se on jotain, mitä mä oon itse miettinyt, mitä tulee esimerkiksi noihin SRA-touhuihin, niin tavallaan haluaisin ajatella, että se perustuu sille ampumataidolle sellaisenaan, mutta sitten siinä tuntuu helposti sitten tulee vaan se nopeus siihen. Joo. Mikä sitten niinku, en ole toki ammattilainen, mutta se, että sä oot niinku lännen nopein holsterista vetäjä, niin onko se sitten niinku välttämättä se tärkein taito. Niinpä. Niin, toi on mun mielestä ihan hyvä pointti. Ja sitten ylipäätään mä niinku itse huomaan, että mulla on nykyään fokus paljon siinä, että jos mä menen radalle, niin mä katson, miten ihmiset käsittelee asetta. Ihan siis ihan heidän olemus sen ampuma-aseen kanssa, niin mä jotenkin huomaan vaan, että mä kiinnitän siihen huomioon, mikä on silleen jännää, että et sä huomaat pienistä nyansseista, miten ihmiset tekee asioita. Ja mä kuvaan itteeni toki myös sen takia, että saa sinne sosiaaliseen mediaan sitä hauskaa henkilöbrändäyksen kauraa, mutta mä aloin kuvaa oikeasti sen takia, että mä näkisin, että miltä mä näytän, kun mä teen sen jonkun harjoitteen. Ja mä oon tosi niin kuin itsekriittinen siinä, että jos se näyttää typerältä, että se niin kuin mun kroppa heiluu ja hötkyy väärässä kohdassa väärällä tavalla tai mä teen turhia niin kuin liikkeitä. Esimerkiksi siinä vaikka ihan perus single drawssa pistooli reideltä tai mistä ikinä ottaakaan, niin jos siellä on turhia liikkeitä, niin mä koitan minimoimaan ja mä mietin, miksi mä teen sitä ja näin poispäin. Et mä en pelkästään aina analysoi sitä niin kuin osumatarkkuutta tai niin kuin nopeutta. Niin, että sitä kokonaisuutta sitten. Niin. Joo. Okay. Joo. Ja sitten myös sitä käytännöllisyyttä. Että sanotaan, että jos tulisi sellainen tilanne, mitä en nyt ehkä en osaa sanoa, missä sellainen olisi, että joutuisi sellaisia käyttämään niitä taitoja, niin miettii, että mikä on käytännöllistä. Että mihin mä esimerkiksi asetan, miksi mulla on pistooli siinä, missä se on. Tai miksi mulla on slingi sillä tavalla, miten se on. Tai miksi mulla on kätti tossa ja tässä, eikä pelkästään yhdessä paikassa ja näin poispäin. Mä koitan niin kuin miettiä niin kuin kokonaisuudessa sitä niin kuin varustusta ja niiden käyttöä ja kaikkea tätä, että siellä on monenlaista. Missä sulla on kätti sitten? Mulla on itse asiassa parissa paikassa tällä hetkellä, mutta yksi mulla on aina tuossa olkapäällä niin kuin plate carrierissa kiinni ja sitten toinen on tuossa niin kuin patlepeltissä usein. Mä oon koettanut erilaisia paikkoja vaan sen takia, että mä mietin, että jos mulla osuisi tohon tai tohon, niin voinko mä käyttää sitä. Ja yhtä aikaa mulla oli niin kuin tukissa kiinni ja vaikka mitä. Että se on. Tähän väliin voidaan heittää teille seuraajille, niin kertokaa te meille Diressä ja Jerelle, että missä te pidätte kättiä. Joo, joo. Se kuuluu olla. Kyllä, kyllä. Ja tuosta on paljon niin kuin, T3C-kursseilla ja muillakin näkee, että siellä on paljon mielipiteitä, että kuinka kättiä tulisi pitää. Mutta niin kuin Puolassa viimeksi tuolla MSO-kurssilla, eli tämä Maritime Security Operative-kurssilla, niin tuli todella niin kuin tyhjentävä vastaus kerran. Se oli sellainen, että yhdellä kädellä, kummalla tahansa yhdellä kädellä, sun pitää saada se auki niin kuin nopeasti, varmasti,
niin kuin yhdellä selkeällä liikkeellä, koska siinä vaiheessa, kun se shokki alkaa painaa tuonne päälle, niin se on vaan pakko olla helppo liike. Ja sitten se pitäisikin harjoitella melkein sillä yhdellä tavalla, että et sä pystyt sen tekemään. Toki jos kädet lentää irti, niin sittenhän se on vaikeaa, että, mutta sitten on muitakin ongelmia. Homma perkeleytynyt sille tasolle, että kätti ei sitä välttämättä enää. Kyllä, mutta noin on mielenkiintoisia juttuja. Varmaan on siis paljon, paljon hyviä ja oikeita tapoja tehdä, mutta mä pyrin aina niin kuin pääsemään niin kuin siihen juurisyyhyn, miksi esimerkiksi ammattilaisyksiköt tekee tietyillä tavoilla asioita. Ja niissäkin näkee hirveästi eroja. Niin kuin yksiköiden erotteet, jolla Popella saattaa olla ihan eri tavalla kuin GSG:llä ja, ja näin, jolla HRT-jengellä voi olla eri tavalla. Ja se perustuu siihen, missä niin kuin työympäristö se taas ovat. Ainakin mä voisin ehkä näin uskaltaa väittää. Niin, ja mitä mantroja siellä taustalla sitten. Yes. Siellä on joku hefe, joka sanoo, että näin se muuten tehdään ja sitten se tehdään. Ja varmaan ne on oikein. Niin, niinpä. Että et sen takia varmaan mitään oikeaa tai väärää ei niin kuin loppujen lopuksi ole, kunhan siinä on joku järki. Niin, just tämä. Just näin. Joo, tämä oli hyvä. Just se, että ei peräänkuuluteta vaan sitä yhtä absoluuttista oikeaa tapaa, vaan sitä, että asioita voi tehdä monella tavalla, eikä se, että sä oot tottunut tekemään yhdellä tavalla, välttämättä tarkoita sitä, että se toinen tekee väärin, vaan asioita voi tehdä oikein monella eri tavalla. Just näin. Ja siis samahan se on niin kuin ihan ampuma-aseessakin, että niin kauan kuin se on turvallista, siis aidosti turvallista, niin se oudonkin näköinen tapa voi olla ihan oikein. Että se, että joku lähtee spekuloimaan, että sä et voi tehdä noin, niin se on mun mielestä turhaa, jos se homma toimii. Niinpä. Ja mä oon pohtinut tätä usein sitten niinku PV:n koulutuksen kannalta, että toki sulla täytyy ihan vaan jo sillä, että sä koulutat niin paljon jengiä, niin sulla täytyy olla se yksi tapa, miten sä opetat. Mutta miten sä sitten se, että joku tekee eri tavalla, niin onko se eri tapa automaattisesti väärin vai voitko sä tukea sitä, kun sitten jos joku tekisi tämän asian nyt näin, niin onko se sitten isompi vaiva niin kuin uudelleen kouluttaa se johonkin toiseen. Juuri näin. Tulee mieleen joku aimpointin kanssa, kun käsketään sitten kääntää asetta toisinpäin, että en ole koskaan, niin kuin, ei ole koskaan saanut selkärankaa, että mä vähän jotain omaa siellä aina. Ja se vie multa hirveästi sitä niin kuin muuta kykyä, oppii sitä asiaa, jos joku tulee mulle sanoa, että nyt sun on pakko muuttaa tämä nyt tähän. Joo, se on just näin. Kyllä. Cool. Joo, sä oot itse asiassa tosta Puolasta maininnut tässä jo useampaan kertaan, eli mitä kautta sä oot siellä niillä kursseilla käynyt ja mikä se homma on? Onko se jotain, mikä saattaisi meitä suomalaisia reserviläisiä kiinnostaa enemmänkin? Jes, ihan varmasti. Eli no, mulla se lähti niin, että mä kävin, taisi olla vuosi 2016, jos sen väärin muistan, niin kävin PMC-kurssin, eli Private Military Contractor-kurssin. Se oli sellainen 2 viikkoa setti ja siis nimensä mukaisesti niin tällaista niin kuin kriisialueille menevien jamppojen koulutusta, jos näin voisi sanoa. Aika kattava, siellä oli kaikenlaista, vähän lääkintää, ammuntaa, henkilösuojausta. Se on aika monen niin kuin kurssin yhdistelmä loppujen lopuksi. Ja mä kävin sen ja tykkäsin touhusta ja tykkäsin siitä koulutuksen ja fasiliteettien laadusta, mikä oli siis tämä European Security Academy, eli EUSECA. Sitä voi mennä katsoihin euseka.com ja sitten vuosia myöhemmin EUSECAn toimari laittoi mulle viestin, että muistatko vielä ja laitoi, että totta kai muistan ja hän kyseli, että olisinko mä kiinnostunut edustamaan tätä EUSECAa Suomessa ja toki kun niitä tekemisiä aika paljon, tuon mä unohdinkin siitä listasta. Tätä mä tarkoitan. Sillä mä ajattelin, että. mutta niin hän kysyi sitten, että kiinnostaisiko mun edustaa. Ja siis totta kai mä sanoin, että kiinnostaa, koska se yhdistää taas kerran monia mun tekemisiä. Ja mä oon heille siis kuvannutkin. Ja tosiaan täällä Suomessa pyrin ihmisille niin kuin kertomaan, mitä siellä pystyy tekemään ja, tai minkälaisia kursseja on ja näin poispäin. Ja nyt sitten niin meillä on tulossa toukokuussa itse asiassa sellainen ensimmäinen nyt kurssi, minkä mä mesenoin kasaan, eli tämä on CQP-kurssi, mikä on Varustelekan kanssa yhdessä pistetty pystyyn sinne Puolaan. Se on tällainen, niin kuin, jos väärin muistan, niin 4 päivää pituinen niin kuin CQP-kurssi, jossa pääsee niin kuin ihan niin kuin force and force tyylisesti FX:llä treenaamaan ja tulee sellaista hyvää tiukkaa basic-pakettia siihen CQP-toimintaan ja kouluttajana on pitkälinjan Puolan soffikundi ja tämä kaveri on itse asiassa todella osa hommansa ja
Mutta siellä sitä kautta tosiaan menen ja, tai tutustuin heihin ja olen käynyt nyt 4 eri kurssia siellä itse. Ja all right. Tykkään kyllä. Ne on panostanut tosiaan paljon niihin fasiliteetteihin. Ne on ihan todella tip-top. Täytyy ehkä Mighty Finlandinkin jossain vaiheessa poiketa käymään Puolassa tsekkaamassa pössissä. Ehkä te tuutte sinne CQP-kurssiin. Kenties. Siellä on vielä tilaa, niin voit. Kyllä me hoidetaan. Tykkään tuosta asenteesta. Kyllä. Jes. Mutta mites ihan niin kuin käytännön tasolla, niin sä käyt paljon treenailee ammuntaa ja muuta vastaavaa, niin mikä on sun go-to-ase ja mikä on semmoinen lempidrilli, mitä sä vedät? No, mulla on itsellä niin kuin kolme niin kuin asetta itsellä. Mulla on toi niin kuin tikka, takkaa ykkönen, hyvä, se on niin kuin pidemmälle sitten 308. Ja nautin sillä, en ammu niin paljon, mutta kun ammun, niin ammun sillä. ja sitten mulla on Daniel Defensen M4A1, arskapohjainen menopeli, äärihyvä, kevyt, todella aika paljon on kustomoinut sitä, en ole pistänyt nyt niin kuin sanotaan, liipasin koneistoa kaikkiin myöten uusiksi, mutta aika paljon on laittanut omia palasia sitä mukaan, kun on kokenut, että joku palvelee. Ja sitten mulla on ihan kennelonen Glock 19. Siinäpä se mun, siinä. Mutta siis tosiaan toi arska ja Glock on mun, niin kun, millä mä eniten ammun. Niin. Ja favorite drilli, no. Niitä on vähän erilaisia. Mä pyrin tekemään niin kuin aika ajoin itselleni sellaisia niin kuin qualification drillejä, niin kuin mitkä on niin kuin netistä löytyy ihan viranomaisten tekeviä tällaisia qual drillejä ja niitä mä pyrin vaihtelemaan silleen, että ne olisi mahdollisimman niin kuin laajalti testaisi niitä mun sen hetkisiä taitoja. Mut sitten niin kuin ihan siis mä teen aina aika perustavaa laatua olevat niin kuin kylmät pois, että välillä mä saatan vetää 100 vetoa ilman ampumatta yhtään laukausta. Mm. Että mä saan sen niin kuin fiiliksen, että mun kroppa on siinä fiiliksi, että siellä kannattaa niin kuin tänään puskea eteenpäin tai sitten että mennäänkö sellaisella perussuoritustasolla. Ja sellainen funny fact, että jos musta tuntuu, että mun kroppa ei ole niin kuin ekan 10 jälkeen niin kuin moodissa, niin mä en ammu. Et se on jotenkin, tai saatan ampua hyvin perusjuttuja, mutta mä en lähde yhtään pushaa, jos on sellainen olo, että on jossain tiloissa. Mä en tiedä, mulla tuli pari sellaista treeniä aikoina, että mä huomasin, että siinä tulee ihan turhaa sellaista niin kuin mielipahaa, ja se oppimiskäyrä meni ennemminkin alaspäin, koska mun viimeinen oppimiskerta oli vaan negaa. Joo. Niin mä nykyään teen silleen, että mä pumppaan sen niin kuin negatiivisuuden alas, ja teen enemmän perusjuttuja, enkä odota itseltäni edes mitään älyttömiä juttuja. Ja sitten kun mulla on hyvä hetki, niin kuin biorytmit on kohillaan ja tähdet mennyt kohilleen, niin sit aina mennään eteenpäin. Mutta onhan nuo kaikki el-presidenttet ja kaikki tollaset, niin aina ne on hauskoja tehdä ja koittaa. Mutta niissäkin mä oon alkanut tekemään sitä, että mä en välttämättä pyri saamaan. Että jos mä vedän vaikka el-presidentten 7 sekuntiin tai mikä ikinä, niin ei mulla ole mitään tahtotilaa niin kuin alkaa vetää sitä, että ei kun kyllä se menee 4. Niin just. Mm. Koska sitten sieltä lähtee joku sellainen niin kuin fundamentaali pois, minkä perään mä kuulutan, eli se laatu. Mm. Slow is smooth, smooth is fast. Joo, joo. Kyllä se, ja toi pätee. Just näin. No otetaanko tähän loppuun vielä tämmöinen, mä luulen, että näiden puheiden perusteella jo, niin tämä saattaa olla aika turha kysymys, mutta kun sitä sanotaan, että ihminen on viisaimmillaan silloin, kun se pääsee ylioppilaaksi, niin jos me nyt kelataan muutama vuosi tästä taaksepäin siihen hetkeen, kun sulla itsellä tuli TI-0 päivä vastaan, niin koit sä, että sä olit siinä kohtaa sitten niinku reserviläisenä parhaimmillasi ja niinku suorituskykyisimmillasi, vai koit sä, että sä oot ehkä nyt niinku sitten tässä kohtaa vielä vähän paremmassa tikissä reserviläisenä? Joo. No siis sanotaan näin, että mä olin 19-vuotiaan niin idiootti, että ensinnäkin mä olin tosi epäkypsä mennä asepalvelukseen. Niin kuin, että ihan aidosti. Mä olin tosi niin kuin, mua jotenkin häiritsi kaikki asiat ja oli ego ja moni sellaisia asioita, että sitä oppimista ei olisi ikinä saanut niin kuin. Siis mä hoidin sen loppuun ja ei siinä mitään. Mulle on kuitenkin tärkeä niin kuin tuo asevelvollisuus ja reserviläisyys, että
Mutta tänä päivänä niin on erittäin, erittäin tyytyväinen, miten teen asioita. Ja tuntuu, että joka vuosi, mitä mulla itsellä tulee lisää, niin tekeminen tehostuu ja siihen tulee sellaista niin kuin varmuutta ja hyvää rauhallisuutta. Hyvä. Eli jos pilliin vihellettäisiin, niin sulla olisi niin kuin homma kasassa niin sanotaan. No tai sanotaan, että paljon enemmän kasassa kuin 19-vuotiaana. Voisi jopa nähdä jonkunnäköisen edun siinä, että jos jengi menisikin muutamaa vuotta myöhemmin inttiin. Että siinä saattaisi olla pikkasen. Varsinkin inttiin, koen, että olisi todella fiksua. Mm. Siis niin kuin ei pakotettaisi tai mitenkään puskettaisi sitä, että 19-vuotiaana, vaan niin kuin sitten kun jätkät on 23 esimerkiksi, niin on paljon kypsempi menee sinne. Joo, me huomattiin, me oltiin kertaamassa muutama vuosi sitten ja siinä oli tullut sitten inttiin väliin, olisiko 5 vuotta heidän tästä lonkalta. Niin se just se niin kuin tekemisen taso ja se, tai se mentaliteetti ja kaikki, kaikessa vaan näkyy se, että oli niin kuin pikkusen tullut sitä ikää lisää kuitenkin ja oli niin kuin kaikennäköistä tapahtunut sitten, vaikka niin läpäät oli ihan samalla tasolla. Sitä piti just kanssa sanoa, että niin kuin huumorin taso oli huumorin tasan taso, sama. Se oli ihan sama. Mutta niin kuin tekemiseen oli tullut semmoinen tietty määrä semmoista niin kuin omaa ajattelua taakse. Joo, pragmaattisuutta. Ja vähän vauhtia pois ja vähän enemmän sitä taas ajatusta siihen taakse. Se on sitten taas kouluttajillekin helpompi, kun sun ei tarvii niin kuin kyylätä tavallaan, että se voi tuottaa. Aikuisia miehiä, mies tekee, mies vastaa. Joo, ei kun just näin. Joo, ja 19-vuotiaat nyt harvoin on siinä kondiksessa. Jätkät menee, tai sanotaan, että en mitään nykäisen sanoja lainaa, mutta mitä niillä on mielessä, mutta sanopahan vaan, että 19-vuotiaalla se on niin. Joo, kyllä just näin. Hyvin sanottu. Niin, että intissä voisi olla jotain muutakin mielessä. Niinpä. Mutta kokonaisuudessaan niin koen, että on tärkeää, että kundit sinne menee tai mimmit ja kummatkin. Ja se on hieno paikka. Se ei mun mielestä ole ihan tuulestemmattu se lause, että intissä tulee pois miehiä. Et kyllä siinä on niin kuin mun mielestä paljon sellaista niin kuin hyvää pohjaa. Ja sitten täytyy aina muistaa se, että jonkun syyn takia me ollaan tänäkin päivä itsenäisiä, että se on aikoinaan maksettu joidenkin vapaaehtoisuudella ja se, että jos sinne joutuu puoleksi vuodeksi menee niin kuin leikkimään, niin se nyt ei pitäisi olla kellekään parasti. Että. No niin, nyt on vuorossa tämän viikon varustenurkkaus, jonka meille tarjoaa Varusteleka, tuo jokaisen reserväisen pyhivailuskohde. Elikkäs, vedetäänkö tänään sitten jalkaan Lova Z8 NGTX Särmä TST M19 taistelijan jalkine. On muuten ihan se nimihirviö, se nyt on, kun tuolla tavalla sen luit. Joo, kavereiden kesken tosiaan Särmä TST M19 taistelijan jalkine. Se rolls off the tongue. Joo, toimii. Joo, eli tämä nyt on vähintäänkin semmoinen tuote, mikä jokaiselle reserviläiselle ja ulkoilmassa reippailevalle sopii kuin mono jalkaa. Just näin. Joo, eli varsikengät, jossa on tietysti kaikki perusominaisuudet, mitä voisi toivoa, eli on Gore-Tex-kalvoa, pitää vettä siis, on kestäviä matskui, pitävä pohja ja istuu hyvin jalkaan, on pikanauhoitusta ja muuta vastaavaa. Mutta sitten se on jotenkin vähän erilainen kuitenkin siitä perusmallista tehty tähän tarkoitukseen sopivaksi. Joo, tämä tosiaan on niinku Lovan ja Varustelekan yhteistyössä tekemä mono. Se on siitä Lovan alkuperäismallista pikkasen tviikattu versio, soveltuu vähän paremmin Suomen olosuhteisiin, koska siinä on pikkasen taipusampi pohja ja siinä on vähän karkeampi kuviointi siinä kanssa, niin ei lipsu ihan samalla tavalla kuin sitten se normitossu. Ja niin kuin tuossa jo sanottiin, niin tosiaan varsikenkä on jokaiselle taistelijalle semmoinen hyvinkin perustavanlaatuinen varuste, ja ne kun on kondiksessa, niin viihtyy aika paljon paremmin vähän pidemmälläkin marssilla. Joo, eikä tarvitse jännittää sitten, että millaiset jakotavarna tulee esimerkiksi, tai voi heittää himas, kun voi heittää ne himasin jalkaan, niin vähemmän säätöä jälleen kerran. Se on just näin. Joo, mä oon näitä itse rokannut muutamissa eri harjoituksissa, ja vähän kosteimmissakin olosuhteissa, ja sanotaan nyt tosiaan niin, että ne pitää todella hyvin vettä, mutta ei nämä ole mitkään kumpparit, ja kun ne on Gore-Texia, niin sitten jos oikeasti tulee kaatamalla vettä 3 päivää putkeen, ja sä rämmit sen koko ajan noin kengät, niin kyllä ne jossain vaiheessa rupeaa hörppimään läpi, ja sitten niistä tosiaan kestää aika pitkään kuivuun, mutta on se silti vähemmän kettumaista kuin huonosti istuva kenkä, joka imee saman tien sen veden läpi. Eli nämä on kyllä niin kuin kengät paikallaan. Kyllä, toimii hyvin.
No niin, otetaan tähän kohtaan jo perinteeksi muodostunut hashtag vain inttiutut osio, jossa me jaetaan meidän ja meidän seuraajien meille kertomia unohtumattomia hyviä ja sitten niitä vähän myös paskempia inttimuistoja. Tämän osion teille tarjoaa perinteinen suomalainen perheyritys Savotta, joka tekee retkeily- ja sotilasvarusteita omien sanojensa mukaan paremmin kuin muut ja niin, että kestää. Savotan ydinosaamisalueeseen kuuluu muun muassa erilaiset kantolaitteet ja hemmetin hyvät teltat. No, miten on, Ville? Onko sulla meille joku hauska inttimuisto jakaa? No itse asiassa, Ville. Kyllä mulla on. Tää on PST-aukista, mikä enteilee aika hyvää. Hirveän pitkä tarina, mä vähän parafraisaan, missä käytännössä ohjuspartio on joutunut irtautumaan ja sitten tietenkin porukan lyhyimmälle on päätynyt ohjusrinkan kanto. Ja sitten siinä vaiheessa, kun irtautuu alamäkeen mennessä, niin on kompastuttu ja pyöritty hetken aikaa ja sitten päädytty selälleen siihen. Niin nyt mulla lukee, että siinä sitten kilpikonana poljettiin hetki ilmaa ja tuskailtiin, että miten helkkaris tässä näin kävi. Edes käsi ei siinä tilanteessa saanut ujutettua rinkahihnojen läpi. Ja sitten kavereiden piti käytännössä tulla auttaa se taistelija ylös sieltä, nostaa ylös jaloilleen takaisin ja lähteä väistöaloille juoksemaan. Joukossa on voimaa. Just näin, mutta voin vaan niinku kuvitella, että miten oot selällä siinä ja sitten sä koetat vaan heilata. Tuijottele tähti taivasta. Niinpä, voisiko joku, hei anteeksi, voisiko jos ihan pikku jeesi vaan tähän näin. Kiitos. Oliko sulla siellä joku? Joo, mä voin täältä ottaa kans yhden. Oli muuan saapumiserä jokunen vuosi takaperin. Viimeisiä maastoruokailuita yksikön takapihalla. Been there. Legendaarista. Yep. Aamupala kyseessä, eikä toimisto AU suostunut jakamaan Karjalan piirakoita, jos ei puuroakin ottanut. Eräs taistelija oli sitten jättänyt taktisesti pakin tupaan, eikä jaksanut lähteä sitä hakemaan. Ratkaisu. Taistelija laittoi hanskan käteen, teki kädestä kupin ja pyysi kippaamaan puurot siihen. Saisit myös Karjalan piirakkansa. Hei. Siinä on se periaatteen mies. Kyllä. Ruokaympyrä aamulla täytyy olla puuro ja Karjalan piirakkaa. Ei voisi kipata toista. Joo, joo. No kyllä, niin kuin nälkäinen taistelija ratkaisut keksii. Niinpä. Toinen on se, että sulla on pakkipussi ja sitten sulla on se puuro siellä ja sitten sä välit pohjareijan ja imet sitä sieltä pussista vaan ihan. Ai että. No niin tyytyväisenä himoa syömään ihan oikeasta kulhosta. Tässä nälkä tulee. Niinpä. Jes, kiitos taas näistä inttimuistoista. Kiitos. Tässä oli meidän tämän päivän episodi Mighty Finland podcastia. Jos sä tykkäsit kuulemastasi, niin pistä meidän podi seurantaan sun podisovelluksessa, niin saat tiedon aina, kun meiltä tulee uutta jaksoa ilmoille. Keskustelu jatkuu luonnollisesti Instagramissa nimimerkillä Mighty Finland. Ei muuta kuin taakse poistu! Mighty Finland podcast tuotetaan yhteistyössä Varustelekan ja Savotan kanssa.